Failure, get your experience up! Aina kun mä näen sunkin toi jutun. Muuten merkitys, kun tää on ihan kuivaa, niin täällä on pito. Se heiluu enemmän kuin vetää tuolla. Tässä olisi hienoa, jos se olisi niin jäässä, että se olisi siellä nän, niin kuin, että pystyisi joutuisi vaihtaa koko ajan vaihdetta iso All points, listen up. Pursuit of a reckless driver has just begun in your quad. 10-4. Parkuun. Poliisit päätti tehdä hienosti mulle. Ja niin nää tuli munkin perään nyt. No longer have eyes on the targets, the strategy's gone. 10-4, all units clear this call and return patrols. The suspect has eluded us. Kiva, kun se poliisi niinku vaihto kaistaa just kesken kaiken yhtäkkiä. Sitten yrittää vaihtaa sitä. All units stand down, the target has escaped. Älä ota mua kiinni, saatana, kun mun tulee koko ajan takas perään, kun mä hävitän. Siellä se näkyy. Fuck the police. Ja seuraa sua, ne seuraa mua. Ois seuraa vähän aikaa. Jääkö tät tietä ylös? Jos mä pääsen, kun täällä on. Se homoja estelemäs mun. Mutta kun tää ois modattavissa. Tää ei varmaan oo just niitä pelejä, mikä olis modattavissa. Niin mieti... tää tulee bussi kahden renkaan. Tää helkki. Ja mieti sitä, jos laittais kunnon ralliauto ja kaikkea vetäis näin pitkin vaan. Isoimpaa. Oliks isoimpaa? Oho! Huppista! Mä arvan, et se noinkin liukas on. Tää on muuten... sen verran liukas, et mulla ei forcea ollenkaan tässä autossa. Täältä se ratkaisi. Nää no, mutta mullakin tosi vaikee käyttää. Nää poliisit kai pystyy ajattaa. Siellä on pito. Ja Force on ihan tällainen light mall. Missä nää poliisit ajelee? Tänne ne tulee. Sit mennään. Voista painaa nitro. Ei mun auto hajos! Hajos vai? Joo, takaposkeri lähti irti. You have escaped police. Ja mä en voi jäädä kattoo tänne, kun sä et hyppää vai?